No niin, olisi tarkoitus tehdä jätkän kynttilä. Taikka oikeastaan nuo neljä jätkän kynttilää. Taikka pölkkyä olisi tarkoitus tehdä jätkän kynttilää. Millainen selittäminen menisi oikein vaikeaksi. Sitten niin maan perusteellisen tylsällä ketjulla aloin tekemään, että. Mutta siinä oli nyt ensimmäinen jätkän kynttilä, jätkälle kynttilä. Ei sitä soinut pudottaa, ettei se riku valla. Kyllä. En mä nyt tee pidempää videoa siitä. Ja niin, ja sitten meinaan, niin kiitos yli 100 tilaajasta. Se on huikea suoritus, kun en mä ole vielä ollut Facebookissa, kun 6 vai 7 vuotta. Ja nyt on jo yli 100 tilaajaa. Oli pitkän aikaa, ettei ollut kuin 20. Ja tuo, te on jo huikea saavutus tämmöisillä videoilla, kun ei näy nyt kovin kaksisia ole. En mä tiedä, näkyykö sieltä yhteen mitään, kun aurinko paistaa. Kiitoksia. Eipä tässä muuta.